Kesällä pitää ottaa kaikki irti vapaa-ajasta. Niin, ja aikuistuminen on täysin yliarvostettua. Markku! Täällä! Aleni! Onko kivaa? Se on kesä nyt! Aina se on yhtä lapsellinen toi äijä, hei. No nyt alkaa riittää kyllä tää. Tere, pitkästä aikaa. Mä ajattelin, nyt aloitetaan Särkänniemestä. Sä kiljut tuolla kuin daamit oikein tuolla koneessa. Kyllä tuo hyvät kyydit antoi. Toi Troika on nimittäin Särkänniemen vanhin laite. Aha. Ja nyt kun sä tulit tänne, niin sä oot Särkänniemen vanhin. No nyt meillä on ainakin sellainen, että meillä on Särkänniemeen parempi laite tässä. Ferrarin 812 Superfast. Oh la la! No hei, miten se olisi testit sitten totta kai? Eikö lähdetään? Lähdetään nyt sitten. Ai. Superfast! Superfast mennään. Tästähän tämä varsinainen tivoli käynnistyy. Ja tällainen kesäapulaisen paikka Särkänniemessä Ferrarin lentävänä maisemaesittelijänä sopisi Markulle oikein hyvin. Ihanaa olla taas täällä Särkänniemessä. Mut nythän meillä varsinainen tivoli-vempaino. Nyt meillä on oikein vempaini jo. Raakaa laite. Niin, ovat väittäneet kyllä. Heppojakin taitaa olla liki vai... 800, eikö se olisi? Oi. Ja kyllä tää löytyy, että... No Ferrari pitäisi aina olla punainen, mutta ei tää nyt hullumpaa väri tämäkään ole. Ei, mutta nämä auton muodot on kyllä mun mielestä niin. Ja sitten täällä on hiilikuitu laittu hienoin takakulmiin. Ja täytyy muistaa, että tää on vielä nopein Ferrari, mitä on näistä V12, 200 heppoa. On kaunis sää tänään kuule. Liian kuuma. Mutta vaikka Ferrari on Tampereen reissumme pääteema, niin matkaan on sisällytetty myös jotain aivan ainutlaatuista ekstraa. Hei, eiks täällä ollut se toinen Markku? No niin, mä oon ymmärtänyt, joo. No nyt alkaa tämän päivän käsikirjoitus jo selkeä. Joo. Tämän kieputuksen jälkeen olimme jo keskellä harvinaista autokilpailutapahtuman harjoituspäivää. Pääosassa ovat radio-ohjattavat pienoisautot, joiden ohjakset on annettu tekoälylle. Ja Markku on vahvasti mukana täälläkin. Sinäkö oot se Markku, toinen Markku? Ei, se on tässä. Aha, mikä tää nyt sitten on? Tää on AI Markku, markku.ai. No mistä tää nimi nyt sitten tuli Markku? Tää oli vähän semmonen, että tuolla Jenkkilässä on sellainen vastaava yhteisö ja ajavat tämmöisillä kilpaa, niin ne ajaa vähän turha hiljaa. Ja sitten me ajateltiin, että suomalaisethan vetää niin sanotusti maximum attack. Okay. Joo, just. Joo. Että siitähän se sitten tuli ja sitten se vähän jäi elämään se maximum attack ja sitten niin koska autoja on useampi yksilö, niin tästä ensimmäisestä ja alkuperäistä tuli sitten Markku, koska maximum attack. Hieno nimi. Oiva nimi, joo, kyllä. Todella. Kaikkea ne suomalaiset kehittävät. Tällä kertaa Alenin paikalla istuu siis tekoäly Markku. Siinä on kamera, se katsoo eteenpäin, sitten se painaa kaasua ja kääntää rattia. Että hyvin lähelle niin kuin ihminen. Täällä on itse asiassa sisältä löytyy tietokonetta ja elektroniikkaa. Että se on ihan tavallinen RC-auto ja siihen on lisätty vaan tietokone ja kamera sitten päälle ja sitten vähän koodailtu. Ja sitten se koulutetaan matkimaan sitä ihmisen ajoa. No hetkonen, kilpailu on huomenna, niin onks hän ennakkosuosikki? No mä oon hieman neutraali taso vastaamaan tähän, mutta näin me toivotaan, että hän voittaa. Jäämme todella suurella mielenkiinnolla seuraamaan tätä. Lauantainen kisapäivä aukeni pilvisenä, mutta jännitystä ei ilmasta puuttunut. Olihan sentään käynnistymässä lajissa ensimmäiset mestaruuskisat maassamme. Teknavin tekoälypää kaksikko otti vielä kisa-aamun harvinaisen rennosti ja omissa oloissaan. Pää tuntuu niin kuin oltaisiin jotain vahanukkeja museossa eristettynä. Niin. Tai sitten meillä on joku vakava virus. No millä mielin päivän kilpailuun? Siellä on Markku AI. Siellä on Markku AI ja siellä on tekoälyä ja mitä kaikkea. Se on meille aika normaali kieltä. Ei, kyllähän tää on jos tässä iässä pystyy jotain oppimaan vielä, niin sehän on hienoa, mutta eihän tää mikään helppo rasti on osa näiden juttuja. Niin, tekoäly änkeytyy väistämättäkin tähän autoiluun ja tulevaisuuteen muutenkin. Niin. Ja pitääkö sanoa näille kuljettajille 8 autoa, kun ajaa näille, niin että ajetaanko kaasupohjassa vai tekoälypohjassa? Niin, älypohjassa. Niin, Älyhoi. Kisanäyttävänä toimii Huvipuiston törmäilyautorata. Mukana firmatiimejä ja yliopistojoukkueita.
Suuremman huomion saa tietysti Team Futuraisin Markku.ai tekoälytribuutti Markku Alenille. Ja aika-ajot näyttävät menevän erinomaisesti. Kato. Sähän meet. Oi! Kato miten sä meet. Eihän mikään muu vempele näin kovaa mennyt. Se oli hyvä. Yksi onnistunut puhdas kierros toi lopulta aika-ajojen 3. nopeimman ajan. Tiimi on enemmän kuin yllättynyt. Hei, se oli hieno aloitus. Kiitos. Oli kyllä aikamoisia teknisiä ongelmia tuossa. Niin mä oon ymmärtänyt jo. Joo, teknisiä ongelmia riittää autoilussa kuin autoilussa. Joo. Kilpailijat nauttivat ja siinä sivussa katsojatkin. Meille tämä on mielenkiintoinen uusi tutustuminen hiukan erilaiseen autokilpailutapahtumaan. Mutta mitä tällaisella kisalla halutaan sitten viestittää yleisölle? No siis tämä tekoälyhän on sellainen asia, että itse asiassa se on jo ihmisten arjessa. Mutta jos ajattelee niin tätä ajamistakin, niin Suomen teillä kulkee vaikka kuinka paljon autoja, joissa on esimerkiksi adaptiivinen vakionopeuden säädin tai kaistavahti. On niin kuin ritariässä meininki, että yhtäkkiä auto alkaa itse hidastaa, painaa jopa jarrua tai auto kääntää rattia, kun kaistaviiva tulee lähelle. No siellä on jo niin, me oikeastaan puhutaan tekoälystä tukiälystä. Eli se tulee pikkasen jeesaan ihmistä, se ei välttämättä tee kaikkea, mutta se on mukana siinä. Ja sen sijaan, että tässä tapahtuisi yhtäkkiä joku tämmöinen iso tekoäly, buumi tai tukiäly on hyvä sana. On. Se tukiäly tulee ensin niin kuin siihen rinnalle ja sitten huomaamaan, että me siirrytäänkin maailmaan, jossa itse asiassa myös se tekoäly tekee aika paljon meidän puolesta semmoisia rutiiniluontoisia asioita ja ihmisten elämä helpottuu. Ja tämä ehkä on teemana sellainen, että ihmiset tulee tänne katsomaan, että onko todella niin, että mun ajotaitoni on jotenkin uhattuna, että koneet ottaa ylivallan ja voiko se olla parempi. Ja kyllä mä uskon, että me tullaan näkemään tilanteita, jossa se tekoälyauto ajaa ihan miten sattuu ja ihmiset nauraa ja juhlii. Se voi olla heille niin kuin onnistumisen hetki, että turva siitä, että koneet ei pärjää, että mä oon sittenkin kova kuljettaja ja se on ihan ok. Iloinen tekemisen meininki alkoi muuttua Futurais-tiimillä painajaisen puolelle, kun Markku AI temppuili kisapäivän huipennukseksi. Tekoäly Markku, jonka piti taistella Aalto-yliopiston kanssa kisan 3. sijasta, simahti juuri ennen H-hetkeä. Tää huomenna Ilta-Sanomien lööpissä. Teknavin reissu epäonnistui. Markku sammui. B-finaalin alkuun on aikaa vielä 15 sekuntia, kun tiimi ottaa riskin ja tuo ajopelinsä viivalle. Lähtee. Nyt vaan odotetaan, saadaanko viime hetkellä yhteys Markkuun ja lähtö onnistumaan. Molemmat kädet ylös, luovutetaan. Näin tässä nyt kävi. No, harmittaako? No kyllä. Tultu tänne asti hei. Lopputuloksena kuitenkin kunniakas 4. sija. Ensi vuonna tulemme mukaan aivan uusin eväin. Toi auto käyttäytyi ihan kuin isäntänsä aikoinaan silloin 78-luvulla, niin mun mielestä toi on ihan täydellistä. Mä oon muun muassa kertonut monelle sitä, kun mä oon yrittänyt selittää, että maximum aittake, että tässä on niin kuin Alenin Markku kuvassa, niin mä oon sanonut, että muistatteko, että Markkuhan ajoi aina sillain, että kun lähtöviivalta annettiin lupa, niin heti hana pohjaan ja aika monta kertaa ekassa mutkassa pellolla. Eikö se niin ollut? Juuri näin. Mut maine kasvoi. Kyllä. Maximum aittaak. Tuhannet kiitokset. Kiitoksia. Me siirrytään oikeasti polkemaan Kiitos. sitten V12 tässä niin kuin takana olemaan, niin lähdetään Alastarolle. Ei ole todellakaan huono.